Sisustamisessa kaiken pitää olla juuri eikä melkein. Niin jos mietitään erilaisia pinta- ja muotovaihtoehtoja, niin mitä teiltä näihin löytyy? Meiltä löytyy eri verikaakeleita, antikkelastia, kivipinnoitteita ja niitä kaikkia voidaan yhdistellä. Olen aika kova laittamaan ruokaa, niin minkälaisia leivinuuneja teillä on? Meiltä löytyy takkaleivinuuni ja Uuniseppien leivinuuni on aito leivinuuni. Eli leivinuunin pesässä poltetaan puita ja tällöin pesä pysyy puhtaana. No, minkälaisiin asioihin tulisi kiinnittää huomiota tulisijaa valitessa? Onko kyseessä omakotitalo vai vapaa-ajan asunto? Vapaa-ajan asuntoa kannattaa valita monta kertaa esimerkiksi lämpökasetti lisävarusteeksi, saadaan nopea lämmitys. Omakotikäytössä tarvitaanko vedenlämmitystä? Meiltä löytyy uulto, jolla voidaan lämmittää kierto- tai käyttövettä. Jos puhutaan varaavasta takasta, niin mistä tunnistaa hyvän sellaisen? Hyvässä varaavassa takassa on riittävästi massaa, jotta se varaa energiaa ja voi luovuttaa pitkään. Kerro vielä, minkälainen on teidän toimintakonseptinne? Meidän toimintakonsepti on avaimet käteen, eli meidän asentaja tekee tarvittaessa kaiken.